Jukka-Pekka Lehto, isäsi soitti tässä kuvassa tuupaa ja on ollut näiden kappaleiden, mitä tallennettiin, niin säveltäjä. Soittiko hän muita instrumentteja kuin tuupaa? Isä soitti kertomansa mukaan elämänsä aikana kaikkia seitsikosoittimia. Selvä. Eskornetista lähtien ja sitten vähän vanhempaan päin menneen hän siirtyi näihin isompiin. Ja olen muun muassa tehnyt semmoisen nauhoituksen hänen kanssaan, missä hän soittaa kaikkia seitsikosoittimia. Aha. Tuommoisella moniraiturilla tehtiin se aikoinaan siellä vinttikamarissa. Onko vielä ylhäällä? No kun mulla on jotain ongelmia sen kanssa, että mä oon menettänyt yhden semmoisen kopion siitä CD-levyllä, mutta kyllä se pitäisi olla se alkuperäismateriaali tallessa. Mä yritän kaivaa, kun mä ehdin, niin sen saada esille. Mielenkiintoinen tallenne. Oh. No siitä nyt johtaa sitten tämä seuraava kysymykseen, kun olet sovittanut näitä kappaleita paljon, niin voitko kertoa näiden sovitusten taustatyöstä? Eipä niissä mitään nyt ihmeellistä mihinkään muuhunkaan vastaavaa sovitustyöhön on, että kyllä mun isäni kun hän on näitä kappaleita säveltänyt, niin selkeästi jo siinä kohtaa tavallaan tuonut esiin, että mikä tässä on mitäkin. Että ei se sovitustyö ollut mitään kovin isoa, se on ollut enemmänkin kirjoittamista. Semmoista nopeaa asioiden ylös kirjoittamista, kun mulla oli toi tietokoneohjelma käynnissä, niin se oli semmoista nopeaa. Mutta näistähän on kyllä käsin kirjoitettu aika paljon. Kun mä näitä teidän nuotteja katselen, niin on ollut varmaankin niin, että mä oon tehnyt sovitukset, partituurit ja isä on kirjoittanut stemmat siitä käsin ulos. Mä en ole silloin käyttänyt vielä tietokonetta 80-luvulla, milloin näitä aika paljon syntyy näitä kappaleita. Onko partituurit tallessa? Partituurit, niin sekin mun täytyy katsoa, mulla on jotain, mutta kyllähän hän osa näistä on tehnyt ihan itse. Käsittääkseni mitä teidän ohjelmistossa on. Aika monetkin kappaleet. Hänhän otti vielä vanhoin päivillä nuotinusohjelmankin käyttöön, osa noista. Taitaa olla semmosia. Jaha. Mutta hän kuitenkin jonkun verran kirjoitti nuotteja nuotinusohjelman tietokoneella. Niitä löytyy semmosia koneella tehtyjä. Joo. Olisi hyvä saada talteen myöskin nämä. Kyllä mulla on jotain semmoista, mä en tiedä, mä voin katsoa ne vielä kaikki läpi, että olisiko jotain semmoista, mitä teillä ei ole, niin pysyisi vielä. Niin, tässä oli 8 kappale, kun me soitettiin tähän tallenteeseen ja että onko niitä sit muitakin, mutta mä en usko, että muita enää löytyy noiden lisäksi. Tässä nyt kun tämä seitsikko on tämmöinen suomalainen keksintö, niin mielestäni se on vähän semmoinen niin kulttuuriperintö tavallaan, mitä pitäisi säilyttää ja millaisen näet on tulevaisuuden tämmöisessä musiikissa. Niin kuin puhut nimenomaan Kyllä. Vaskiseitsikko musiikista. No, kyllähän mun käsitykseni mukaan sitä hiukan pidetään yllä edelleen tänä päivänä ihan tietoisesti. Joo. Mutta että sitä, että onko sillä suurempaa tulevaisuutta enää semmoisena ilmiönä, kun se on aikaisemmin ollut, niin en jaksa siihen uskoa. Että kai se tulee säilymään varmaan aika lailla tämmöisen historiallisena traditiona, kun silloin aikoinaan 100 vuotta sitten, niin tähän on ollut joka kylässä. Se on ollut semmoinen musiikki, oikeastaan ainoa esittävä instrumenttimusiikin kokoopano, mitä on ollut joka paikassa. Niin, kyllä.
Et nykyäänhän jo sit kaiken näköiset viihdebändit ja tällaiset on ohittanut tämmöisen jo aikoja sitten ton Sorviseitsikon niinku semmosena yleismusiikillisena kokoonpanona. Ehkä niinku etuna sit voidaan nähdä tämmöisen soittimelle, että ne on niinku, niitä voi esittää ulkoilmassa, ilman vahvistimia. Ilman sähköä, joo, kyllä. Kyllä se on oma juttunsa. Et sitä on käytetty just tällä tavalla. No. Se ei kärsi siitä. Ei, ja soittimet vielä semmosia, jotka esimerkiksi puupuhaltimia ei voi viedä sateeseen. Niin. Mutta vaskisoittimen tämmöisen voi kyllä viedä ja ei se nyt tietty mitään hyvää tuo siihen, mutta ei se rikkinä. Niin. Kosteudesta. Onneksi nyt on kuitenkin tästäkin porukasta on tallenteet erinäisistä keikoista ja niin, se niitä voidaan katsoa ja laittaa tähän jatkoksi. Se olisi muuta kyllä sitten niinku tärkeää, että ne olisi jossakin sit vielä pitemmänkin ajan päästä nämä kaikki nämä tallenteet niinku jossain muodossa tallessaan. Mä olen kuullut, että niitä on kerätty eri soittokunnista ja lähetetty Palmgreniopistoon. Palmgreniin, okei. Okay. Niin. No sekin on hyvä paikka, jos siellä on jotain arkistoidaan. Niin en tiedä, olisiko Satakunnan museo tämmöisistä kiinnostunut, en osaa sanoa. Mutta tärkeää se, että jossain olisi niitä lähteitä jossain muodossa, koska pakkaa niin häviämään nykyään, kun kaikki liikkuu tuolla verkossa. Niin sitten käy niin, että ei löydetäkään, että missä oli se alkuperäinen. Itselläni oli niin se ajatus, että kun joskus oli kirjastossa oli semmoinen näyttely, pieni falssi Seitsikolle. Joo. Ja että tästä tehtäisiin tämmöinen niin videoversio. Tästä 2004 versiosta muuten kun katselen tätä kuvaa, Senioriseitsikko 2004, niin. eli 18 vuotta sitten, niin kyllä kaikki herrat muistan tästä ihan elävästi. Joo. Mä joskus jopa johdin jonkun, mä luulen, että se oli just tämän porukan aikoihin, niin johdin heitä, soitettiin jossain konsertissa, niin Sibeliuksen tämmönen Tiera-niminen, aika haastava kappale. Joo, nuotti löytyy tuolta. Joo. Niin epäilen, että oli just jotain näitä vaiheita, koska niin tuttuja nämä kaikki. Niin. Kaikki herrat. Lienee heistä jo aika moni poistunut keskuudesta. Niin. 2004 kuvasta ei ole jäljellä kuin 2. Niin. Itäkylä ja Saherma. Just. Yksi kappale, minkä mä oon Seitsikolle kirjoittanut. Se on semmoinen sotkelma suomalaisia säveliä. Jaha. Ja siitä on Seitsikkonuotti saatavissa kyllä eräältä kustantajalta, ei minulta. Mutta se on jäänyt aika vähäiseksi, tämä harrastus ja tämä asia. Niin en ollut kyllä pitkään aikaa ollut. Taisi olla viimeksi silloin, kun on ollut näiden herrojen kanssa tekemisissä, niin pitkät välit. Joo. Mikä rooli niillä on kuullut? Niin, ei voi, koska ei voi pudottaa pois. Niin toinen ei ole toista tärkeämpi silloin. Kornetilla ja eskornetillahan nyt on niin noin melodiat. Ykköskornetti on varmaan se niin kaikkein tärkein. Tai sillä lailla jos ajatellaan, että jos ykköskornetti on paikalla, niin tunnistetaan kappaleet vielä. Niin. Mutta että ei niistä mitään, ehkä nyt jos joku alttotorvi tai tenoritorvi puuttuu, niin se on ehkä pienin paha. Niin, kun ne on siellä aika yksitoikkoisissa suoraan sanoen säästystehtävissä näissä vanhoissa sovituksissa enimmäkseen, mitä minäkin olen soittanut, kun vähän silloin nuorena poikana liityin Ahlasten soittokuntaan
joka oli käytännössä aika paljon seitsikkopohjaa, vaikka mä soitinkin huilua siinä itse ja kirjoitettiin mun huilustemmat. Ne oli Eskornetin stemmoja. Mutta käytännössä se oli ihan puhdas torviorkesteri silloin, torviseitsikkopohjainen. Niin muistaa hyvin paljon niitä nuotteja ja niitä sovituksia. Että kyllä se alto- ja tenoristemmat valitettavasti on enimmäkseen aika yksitoikkoista soitettavaa. Valseissa niin sivukaupalla toisessa jälkeen. Mutta että niihin ne kuitenkin kuuluu ja ei sieltä voi ottaa pois mitään. Just se, että kun siinä on toi tuuba ja alto ja tenori, niin ne saa jo sen sointupohjan niihin taustaa, harmoniaa. Aikaa vähintään 3 sointua. Sitten baritonitorvi leijailee siellä ja maalailee semmosia taustanäkymiä. Sitten nämä 3 kornettia niin huolehtii noista melodioista. Niin se on aika lailla, niin kuin voisi sanoa, että melkein mitä vaan musiikkia saadaan kyllä tuohon porukkaan laitettua. Ja onhan niitä seitsikolle kirjoitettu, esimerkiksi oli Ahlasten torvisoittokunnan ne kirjat, semmoiset valtavan isot nuottikirjat, missä on jokaisen omansa. Mä en itse asiassa tiedä, missä ne on tällä hetkellä. Kyllä ne tallessa pitäisi olla mun käsitykseni mukaan. Melkein niin kuin minkä tahansa musiikin pystyy kyllä torviseitsikolle laittamaan. Siinä on niin kuin kaikki. Siinä on se vaski ja rämäpäisyys ja sitten on myös pehmeys taas, niin mitä jousten tai puupuhaltimien sointeja voidaan jäljitellä noin pehmeämmin soittimilla. Niin se on, sanoisiko, tietyssä mielessä täydellinen kokoonpano.